Joo, tää syöpä. Se on mun mielestä hyvä. Sanokaa mulle vaan, mitä vikaa on munuaissyövässä. Mitä vikaa siinä on? Anterolla on ollut vuosi sitten kivessyöpä, et se ei käy. Okei, syöpä uusi. Se on täysin loogista, että niin kun ne ihminen saa uuden syövän. Joo, ei syöpää, jotain muuta. Anna mennä. Joku paha tulehdus. Aha. Joo, korvassa. Polyyppi. Nenässä. Ei se on kuuloeste, ei sitä. Jos on jotain kivistystä jossain, no lantiossa, pyllyssä. Se nilkuttaa, sillä tulee ihan hirveä fiilis siitä. Se ei, se on liian iso este, se on liikuttaeste. Joku muu, sen on pakko Jos sillä on joku vatsaeste. Lintuinfluenssa. Haiva paskana, vatsa tulehtunut. Joo, se ei nyt lähde lentoon. Sori vaan, tää ei lähde lentoon. Ilona, sano sä. Anna mennä. Ihan mikä vaan. Miksi sille pitäisi tulla just joku sairaus? Hei, Reija ja Antero on ollut onnellisia jotain 3 jaksoa. Se on ihan maksimi. Joo. No. Miksi me voitaisiin kertoa tarinaan siitä, miten kapitalismi tuhoaa herkkyyden ihmisten välisistä kohtaamisista? Aivan. Moi. TV-yhtiö ei halua sairautta. Onko uusia ideoita? Entä jos palolaitokselle tulisi uusi työntekijä? Nuori nainen. Hyvä, Ilona. Anna mennä. No mitä sitten? Se ystävystyy Anteron kanssa. Mitä ne tekee? Juttelee, lähettelee tekstiviestejä. Okei, joo. Antero ei kerro Reijalle. Ja Reija penkoo Anteron puhelinta ja löytää tekstiviesti. Mikä tämän työtoverin nimi olisi? Mari. Musta tuntuu, että Antero on kuitenkin uskollista tyyppiä. Jos se rakastuisi siihen Mariin. Joo, se on ihan loogista. Kato, Reija on niin paljon Anteroa vanhempikin. Joo, eikä mikään ruusu enää. Joo, mutta se on kokenut ja karismaattinen. Mä luulen nyt vähän, että Antero kaipaa tuosta niinku nuoren naisen sellaista aistillisuutta ja pehmeyttä. Joo, mutta älä unohda sitä, että Reija ja Antero on meidän suurin love story. Mut ettekö te just sanonut, että pariskunta ei saa pitää onnellisena, kun maks 3 jaksoa putkeen? Mä sanon. Joo, mutta mustasukkaisuus on riittävän suuri kriisi. Se riittää. Okei, joo, mutta mitä sitten? No mitä sitten? Ne menee Milanaan. Ja mustasukkaisuudet unohtuu. Hei, Raakin ihan oikeesti. Tuo Ilona storin, se rupeaa vetämään. Se on paljon parempi. Hyvä. Lähettäis hissukseen liikenteeseen. Antero tapailee molempia naisia. Pikku hiljaa, sydän alkaa vetää Marin puoleen. Sydän sitten vähän niin kuin muutkin ruumiinosat. Reijan mustasukkaisuus on aluksi perusteetonta. Mutta tuleekin sitten toteuttaneeksi itseänsä. Mutta ei mene kauan, niin Antero vonkaa Reijaa takaisin. Ei Anteron tarvii hei paljon Reijan ikäiseltä naiselta mongata. Reijahan tuulettaa jotain about viikon, jossa saa kerran vuodessa munaa. Missä tää on toi apinakirja? Kuinka oma elämän kerrallinen tai story? Ei kovin. Voisiko se olla tää? Hyi, helvetti! Sen täytyy olla joku kaunis ihminen. Joo, kiinteet tissit ja iloinen elämänasenne. Hei. Sellainen mehukas nuori. Tää. Joo, kyllä. Toi on hyvä. Ostan. Mitä me tiedetään Reijasta? Antero on vanhempi, auttanut sitä monissa tilanteissa. Ja sisäministeriön neuvotteleva virkamies, nainen, ajaa henkilö. Punaisella urheiluautolla. Onko sarjassa ollut mitään sen yksityiselämästä paitsi Anteroon liittyen? Ei mun tietääkseni. Hyvä. Tehdään niin, että Reija on naimisissa, sillä on mies ja perhe. Ja Antero saa tietää siitä vasta nyt. Joo. Miten Antero reagoi, kun se saa tietää? Jaa. Joo, just tollaista. Hei Ilona, mitä sulle kuuluu? Ihan tosi hyvää. Ai jaa, hauskaa. Mulle kuuluu kans tosi hyvää. Oikein jännää ja mukavaa aikaa. Hirmu kiva. Eiks saa? Mitäs sanoisit, jos kirjoitettaisikin Seijalle afrikkalainen hyppykuppa? Hyvä idea. Sais saanut sen vahingossa ollessa kehitysaputyössä Intiassa. Pelastaessaan sankarillisesti lapsia. Sittenhän Seija voisikin varastaa Anterolta rahaa. Kainalokuppalääkkeen kehittämiseksi. Anteron rahat pelastaa ihmiskunnan. Mutta kainalokuppalääkkeessä onkin vihreätä kryptoniittia ja miljoona ihmistä kuolee. Mutta Antero rakastaa Seijaa.
läpi näiden vaikeiden vuosien. Uskollisena kuin pieni koira. Koiran kohtelu se Seijalta saakin. Sä oot oikeesti hyvä kirjoittaja. Sä oot kunnianhimoinen ja lahjakas. Mut tiedoks vaan, mun paikka ei oo vielä auki. Jos nää niinku nää Laaksonen ja Seija tapais joo. Jossain. Intiimisti. Huoneessa. Jaa. Joo. Seijalla on jäänyt hyllyyn kynttilä. He kohtaavat. Joo. Viimeinen mahdollisuus. Mä oon Seija. Rakkaus. Koskettaa sen. Herran Jumala, sulla on... Nännit ja